tämmönen nautiskelija. Hän otti vähän heinää suuhun ja sitten hän dippasi suunsa tohon veteen ja voi niinku harrastaa juomista ja syömistä yhtä aikaa. Vai mitä hän? Nyt on vesi sitten ihan heinässä. No ei se haittaa. Siellä on meidän Otto-pappa ja Tea-mummo. Joo. Ruuhkaa vesiastiolla. Nyt tietää siitä, että alkaa olla ötököitä, kun hevoset rupeaa huitoon noin hännillään. Niin se on merkki siitä, että kesä on tullut. Vai mitä? Mitä sanoo Rönsky? Hännät vispaa. Nyt hän pääsi juomaan, kun meidän kuningatar Rinsessa väisti juoma-astialta. Tämäkin on tosi tärkeää, että riittävästi aina syömistä ja juomista ja kaikkea. Kaikki saa, kun on tää laumahierarkia täällä. Eiks niin? Rönsky kyllä osaa pitää puolensa. Paitsi nyt tulee taas Rinsessä kaikki ne heinineen. Voi hyvä tavaton. Hän nautiskelee. Mä tosiaan vettä roudaan tommosella mun miehen näppärällä tekemällä autosäiliösysteemillä. Tää on mun vanha auto, mutta olisi niin paljon huollettavaa, niin se on nyt tällä hetkellä tällaisessa käytössä. Ei tieliikenteessä, mutta toimii tosi hyvin. Sinne mä laitan vettä tonne säiliöön ja sitten mä valutan sen tällä letkulla tänne hevosille.